Tervetuloa. Tämä on Lapin yliopiston Videostudion digitaalinen käyttöopasten laitteiston hallintaan. Ole hyvä, Ali. Kiitos, Henna. Hei! Luodaksesi valaistuksen avulla kuvin syvyyttä tai luodaksesi aistillisia tiloja, sinun on syytä tutustua valo-ohjauspöytään. Tässä on valo-ohjauspöytä. Ja täällä on valo. Kun tästä vähän tälleen näin. Mutta nehän himmenivät kaikki samaan aikaan. Aki, miten sinä oikein teit sen? Yleensä asiat eivät toimi näin yksinkertaisesti. Silloin on syytä tarkistaa seuraavat asiat. Himmenin yksikköön kytketään virta näin. Tadaa! Äänistudion puolella oleva studiolaitteiden virtakytkin vaikuttaa myös videostudioon. Valo-ohjauspöydän virta kytketään näin. Tadaa! Muistipankkeja on 10. Peruskäyttöön riittää asetus P. Näillä feidereillä ohjataan valojen maksimikirkkautta yhtäaikaisesti. A-presetin liut ohjaavat yksittäisiä valoja. Näin! Yleisvalo. Profiili 3, 4, 5. Blue screen lights ja loisteputket. Tadaa! Vinssi eli trussi. Joskus tulee eteen tilanteita, jolloin valokalusto on käänneltävä, säädeltävä, väänneltävä. Tässä vaiheessa olisi ehkä aihetta tutustua sähköisen vinssin käyttöön. Ohjauspaneelihan löytyy täältä yläkerrasta. Valonosturin käyttö vaatii erityistä tarkkaavaisuutta. On huomioitava, ettei valoja nosteta liian ylös. Moottoreiden suunta valitaan näin. On tärkeää varmistaa, ettei valojen alla ole mitään. Ja virta tosta noin. Ja hätätilanteessa kannattaa painaa tätä nappulaa. Mitä näin tapahtunut? Muistithan päävirran! Ai niin, tosiaan. Päävirta kytki. Mitäs? Tämä tilanne oli lavastettu. Kukaan ei loukkaantunut, eivät laitteet vahingoittuneet.